Tervetuloa jälleen seuraamme. Liikumme tässä lähetyksessä kohti tuonnempana alkavia uutisia tapaamalla päivittäin tunnettuja suomalaisia kasvoja. Tänään mukana ovat näyttelijät Susanna Haavisto ja Ismo Kallio sekä muusikko Eikka Toppinen. Susanna Haavisto tuli suurelle yleisölle tutuksi 80-luvulla, kun hän esiintyi huippusuostussa TV-sarjassa Soitinmenot. Hän esiintyi usein yhdessä näyttelijä Eija Ahvon kanssa ja niin myös nytkin Espoon kaupunginteatterin lavalla, jossa harjoitellaan näytelmää nimeltä Huomenna. Näytelmä saa ensi iltansa helmikuussa. Sinua ei heti aluksi nyt Susanna Haavistoksi tunnista. Miksi ihmeessä hiusmalli on muuttunut? Koska olen Erja Kärnä. En ole Susanna Haavisto. Olen toimittaja Erja Kärnä. Millainen hahmo, millainen henkilö on Erja Kärnä? Erja Kärnä on työlleen omistautunut, kunnianhimoinen yksineläjä. Ei omasta tahdostaan. Itse asiassa kärsii hyvin paljon siitä, että hän elää yksin ja elää toivossa. Mutta on valveutunut, niin kutsuttu valveutunut kansalainen, ja hän suorittaa kansalaisvelvollisuuksia. Hänellä on kummilapsia ja hän maksaa, on kuukausilahjoittaja ja kokee hyvän omatunnon sen myötä, että hän tekee asioita. Mutta oman elämänsä kanssa hän ei kauheasti rajoita kuluttamista ja kuluttamistottumuksiaan, koska hän on kenkäfriikki, hän on kodinkonefriikki, hänellä on kaikki viimeisen päälle ja hän elää kyllä sillä tavalla täysin vastoin omia ajatuksiaan. Millä tavalla tuo roolihahmo poikkeaa sen esittäjästä? No ihan jo kaikki hyvin paljon. Mä itse asiassa halusin hakea, se on jännä, kun itse kirjoittaa näytelmää, niin pystyy vaikuttamaan siihen, että mikä hahmo on, minkälainen hahmo on, niin mä halusin hakea itsestäni aika kaukaa. Vaikka nämä asiat, mitä me käsitellään, on meille kummallekin hyvin läheisiä ja tärkeitä, tämän maailman tilanne ja hätä siitä, että jos ei me tehdä jotain, niin tämä pallo tuhoutuu.